Moikka moi vaan kaikille suppaajille. Tervetuloa taas Creepycraftin pariin ja jees. Samalla suppaisunnuntain pari. Teille, jotka ei tiedä mikä suppaisunnuntai on, niin se on sellainen, että joka sunnuntai jonkun video, mitä te haluatte nähdä. Harvoin se kyllä onnistuu, kun harva kommentoi, mitä te haluatte nähdä. Joten nyt kommentoikaa sinne alas, mitä te haluatte nähdä ensi viikon sunnuntaina. Ja tässä on se, että mä pyydän teitä kanssa laikkaamaan ja just kommentoimaan, että mä näen kuinka aktiivisesti porukka ootte, joten spämmikää sitä like-buttonia siellä, jos vaan viititte. Niin, eli Creepycraft, ja tää on tällä hieno mun Minecraft Let's Play, missä mä käytän tällä hetkellä vaan Herobrinen modia. Ja pitäis lisätä muitakin kauhumodeja, mutta en oo nyt jaksanut vielä, koska ne vähän fuckappas viimeksi, kun koitin. Elikkä jees, ja sitten mulla on tällaisia pari tällaista objektiiveja, mitä pitää suorittaa tässä sen aikana. Elikkä tossa on Herobrinen, jolla on nyt punaiset silmät. Ja se ei ihan toimi vielä kunnolla, mun tässä varmaan päivittää sekin modisella, että tossa ei kuulu sitä salaman ääntä ja se ei ilmesty tällä hetkellä uniin. Meillä on paljon kissoja, jos tajusin sen, ja muitakin eläimiä. Katsokaa nyt tää. Okei, elikkä meidän pitäisi suorittaa objektiiveja, niin tarvitaan CD-levy tähän näin. Sitten tarvitaan Enchant Table, ropakikkoira. Ja siinä pitää entsetata sitten miekka, joten sain viimeksi noit timantit, mulla on nyt 3 niitä. Mä saisin nyt niistä tehtyä hakun. Mä saan obsidiania. Nyt sitten mun tässä taas on timantit, joten mennä sitten mä säästän. Koska yhden tarvitsee sitä entsettä varten. Joten niin mä tarvitsen nyt obsidiania enää siihen. Periaatteessa jos tuodaan löytää obsidian, niin siellä on vaan ämpäriä ja rakennetaan se sellaan niinku manuaalisesti, niin sekin toimis. Täällä on sellaista se tuskin onnistuu, mutta itseasiassa leivät mukaan. Noin. Pari lankaa meillä. Noin. Melonin siemenet näin. Iron ore. Sekin on mukavasti. Kattoin. Näillä pitäis pärjätä. Noin. Hakku. Ja totta kai ne ämpärit vielä. Näin. Fuck. Hei, mitä mä tein? No. Stop. Kauhean meteli nyt kissasta, kuunnelkaa. Joo. Okei. Mun tää joka tapauksessa kerätä se obsidiani talteen, joten mitäkö vittu mä nyt teen? Mun on pakko tehdä timanttihakku sitä varten. God damn it. Vittu. Okei, mä yritän etsiä eka obsidiani jostain sellaisesta niinku paikan, mistä sitä saa. Ja sitten okei, mikä on siis hyvä suunta lähteä nyt, joka suunnassa mut on raiskuttu ja se on verisesti. Onks mulla tuolla se kirottua aiku, sinne mä haluan enää mennä, joten lähdetään tänne päin. Mikä me tarvitaan siis obsidiania, mitäs täällä on? Nyt jos tässä on sun luolun, mä sen... Tää on tää joku mun ihme kaivelma täällä sillä. Joskus voin kiviä keppi. Mä yritin etsiä vissiin jotain. Mitenkö mä tarkoituksella kreiveliä sillä en muista. Kauhaa sitä saa alaspäin, täällä saattaa sitten se ollakin obsidian. Jos löytyis timantteja, niin kaikista paras juttu on nyt just se. Minecraftiin muuten tuli päivitys tossa vähän aikaa sitten. Testasin sitä viime livestreamissakin ja ne on hetken aikaa ja niin, mä en nyt päivittänyt tätä siihen, koska muuten nämä modit ois kussu, mutta mulla on zombeja tässä jossain luolla. Jee. Nyt tätä rautaa taas löytyy. Hop. Nyt
nyt tää hiirikä taas toimii kunnolla. Siinä ihme uudessa päivityksessä niin se vähän vittuili. Ani mulla, en tiedä vittuiliks teille. Okei, me lähestytään luolaa. Nää creepycraft-episodit nyt menee vähän tällaiseksi tällä hetkellä, koska mun mitä suorittaa ne on objektivet ja tota... Mun on pakko mennä luolaa, että mä saan tehtyä. Joo. Mä oon miekkökin hajoa kohta, mahtava. Tuo on siis laavaa tuolla. Creeperi. Spider Pro. Missä Spider Pro? Siellähän se. Tule Hämis, tule. Hyvä. Au, homo. Mä otan tällaista laavaa, no vittu. Periaatteessa yksi vaihtoehto, miten saattais obsidiinia, mikä visi hakee tohon ämpäriin, mikä mun tossa on. Ei vittu. Saakeli, melkein kuolin tohon nyt. Näin. Miks mä saattais sitä niinku laavaa tolta? No eikä se, missä on onnistunut. Vanhat versit Minecraftissa parempia. Mika mietit, että mä olisin ottanut tänne vettä tänne mukaan tänne ihmeen luolaan ja kaatanut joku sellaisen tasaisen laavan päälle, mutta... Mutta mä toivon, että mä voin saman tien ottaa tästä laavaa ja viedä sinne. Mä vaan sanon, että mun tätä tänne sinne ihan ylös ottamaan se tuonne. Aikaisemmin pystyi ottaa, kun otti vaan tosta jostain laavaa, niin se oli siinä. Ei siinä muokannut sitä nyt. Hop. Oh shit. No! What? Miksi mä saan tätä talteen? Nyt eikö tää peli nyt kusettaa mua, vai onko tässä joku sellainen, että nää pitää olla erillään? Oh. No, what the fuck? Where is my lava? Tähän skulaan nyt. Vittu. Okei, sitten haista vittu. En ois halunnutkaan. Tää olis vettä. Oh, tietysti sieni. Se on hyvä merkki. Kai. Se on laava. Oh shit, skill broke. Toinen skill broke, bitches. Jos mä saisin vaan skeletonin hakkaamaan ton vitun creeperin, niin mä saisin se CD-levyn siinä samalla. Wow! Ja nyt sieltä tulee perässä. Että jos on se skeletoni, niin sieltä tulee saatana. Annetaan jos miekka. Vitun jees. Näin. Slimey, what the fuck? Oh shit. Saatana, mulla taas koko kylä perässä. Tulkaa pojat, tulkaa. Oh, mihin meidän jummi? Niin bitch. Nyt kaivetaan tästä ylös. Okei. Okay. No saakeli, mistä ne lössien tulee pois? Tulkaa pojat, tulkaa.
Kun ei se ihan toiminut miten mä ootin. Fuck. Oh shit! Sinne jonkun menee. Mene, hyvä. Huh. Okei. Okay. Tarvitsee uuden miekan. Nyt täällä on saatana. Skelebro on vien tuolla. Useilemassa kaiken. Vittu. Homolaa on. Mä oon niin lähellä suorittanut näitä vitun objektiveja, niin saatan. Jumaliste. Näin. Okei, vei taas kaikki HP:t. Saatan nollille. Nom nom nom. Okei, meillä ei oo puuta, me ei saa tehty miekkaa. Sitten taas zombi. Jee. Oh shit. Täysin näinkin. Okei, mistä täältä nyt pääsee pois? Voisi käydä tekemään nyt tämän miekan. Miks mä täällä? On lauta näköjään. Se on tuossa slaimia. Au. Skelebro bitch. Hei. Ai ei vieläkään. Tuossa on tasasta. Mikä vittu tässä on, että tästä ei voi ottaa? Kuitenkin vääränlainen ämpäri. Mitä sä yrität tehdä? Servet. Don't fuck with me. Tältä me ei tuntuu ainenkaan, jep. Okei, me ollaan aika lähellä sitä meidän kotia, joten tää on ihan hyvä, että me yritettiin tälleen luolasta. Mä annettiin. Mä yritettiin niin vitun kauan sitä luolaa, ja nyt sitten ihan talon vieressä. Vähän kaivon, niin sieltä löytyy. Täältäkö me tultiin? Ja mistä? Lisää laavaa, okei. Okay. Tosta mä saan sen ainikassa varmasti talteen. Kattokaa mun taikatemppu. Näin. Yeah. Se jäi nyt siihen. Okei, okay, meillä on yksi ämpäri laavaa. Jee. Yeah. Okei, okay, nyt pitäis valita se vitun suunta, mistä tultiin. Hop! Seurataan nää rautapalikat vaikka. Jos se yksi olisi tullut, niin vittu. Mä olisin ollut rave. Hei, tässähän se on. Jee. Tarvittaisin miekan kaiken varalta, jos se yksi kehäpättää ilmeisesti kanssa. Nimittäin Erbrine. Okei, siellä sataa. Mahtavaa. Siellä on yö. Jee.
Onks tässä ei pitkä matka tuolla talolla, niin... Terve kissat. Tulkaa sisään, jos ette halua kastua. Säkin oot kasvanut se vitunut kissanpentu. Sisään sieltä. Tuo yks sää jäädä vahti heroppinen. Näin. Jäädään nukkumassa. Toivottavasti se yksi muuten ei nyt ilmeisesti. Navi. Hyvä. Mäpäs tajusin, että mä oon vaan kuleskellu niinku ympäriinsä tällaisen rautalastin kanssa. Tehdään toinen hakkuki. Noin, nyt se on siellä säilössä. Siis aloitan saman tien vaan pyhäämään obsidiani. No. Tarvitaan vettä. Noin. Ärsyttää kun siihen jää tollaan kehä, mutta... Ei voi mitään. Minecraft on Minecraft. Okei, säädetään vaikka meidän hieno obsidian farmimme tänne. Toivottavasti mä nyt muistan, mitä sitä tehtiin. Se oli... Näin. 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 Jee. Meillä on obsidiania. Mun tosiaan tartte niitä. Perkele. Vai muista. Tarvitaan vielä yksi timantti sen jälkeen. Mulla saa yksi objekte kompliitettu. Vittu mä muistan monta niitä tartti. Hetkinen, miten se meni? Oliko se niinku navivartiosta? Katsotaas nyt. Tuotte varmaan siellä. Timantti meni keskelle. Menikö? Muistakseni joo. Obsidianit meni sitten niinku näin. Neljä. Tälleen. Ja tänne tuli jotain kirjoja. Oliko se just sellainen, että kirjat tälle ja obsidianit tänne ja tohon timanttiin. Neljä obsidiania varmaan kuitenkin tarvitsee. Mun mielestä se nimi on kirjo ja obsidian timantti tohon noin. Kai. Mitä vittua te teette? Älkää tapeliko. Niin. Musta tuntuu, että mä oon väärässä, mutta en tiedä. Voin olla oikeeskin. Lisää laavaa, että mä saadaan lisää obsidiania, joten jee. Itse asiassa. Älkää tulko mukaan. Syö vettä. Okei, se joi vettä. Ei! Istu. Sinä hukut sinne. Istu. Pois sieltä vedestä. Näin, hyvä. Jos menot takaisin ennen iltaa, niin älkää lähtikö etsimään mua. Jee. Mä ainakin tiedän, että siellä yhdessä kohtaa on sitä stila-laavaa, joten... Se on sekä helpompaa, että mä vaan mentiin. Tehdään se nyt tälleen vaikeamman kautta. Vaat tänne. Täällä me ei olta vissi oltu. Kuolia ja kaikkea löytyy. Kuulen lavaa. Nyt te ette varmaan taas näe mitään. Kine options fov. Vittu kun tää muuttuu aina. Video settings brightness on okei okay, kohdillaan. Kyllä te varmaan jotain ette nyt. Mitä vettä löytyy kun sitä ei tarvitse. Mä tarvitsen yhden vitun timantin. Se on siinä se vitun. Ja sitten vähän obsidiania, mutta... Okei, täällä valo on sen mukana, että täällä voi tapahtua legittejä asioita.
Oh shit. Kyllä tässä pitää olla sneaky snake. Näin. Se pitää tulla tänne mukaan. Joka vitun reissulle, saakeli. Navi, mietti laava. Laava on ton näköistä. Se ainakin pitää noin creeperit pois, mikä tos äsken hillu, mutta... Epic protikkaat, yeah. Wow, Navi. Hamish! Monster City vittu siellä. Okei, sitten tässä on sitä dungeonia se. Tämä on kulta, eikö ooki on. Tuollaisesta timanttia. Let's go. Holy shit. Zombi. Määr, tee Navi. Servet. Navi, tänne sieltä. Katsotaan, että nyt löytyy sitten timanttia nimittäin. Wow, Creeper City! Vittu. Aina niin lähellä se. Nyt. Nyt on sellainen paikka. Ei, älä nyt pilaa tätä. Monta siellä nyt niitä on. Wow, alkaa tönisko mua sinne. Vittu. Nyt mä katson valoa laavaa taas tällä. Ei. Saakeli ku... Jonne ja Dietöni vähän. Vittu. Onneksi se löytynyt timantti. Navi, älä mene siihen päälle. Mä oon varannut 3 navia nyt täällä. 2 enää. Niin mun kaikki raudat jo nyt mukana. Just äsken sanoin siitä, että... Pitäis olla ottaa taas lisää. Vitusti rautaa. Mitä sillä aikaa tekis mä kerään noin heinät vaikka tossa? En muutakaan. What? Mitäs vittu tätä nyt teleporttoilta se eteen? Saakeli. Paikka. Paikka. Täällä pitäis istua ne yhdet. Okei, elikkä se yksi ei vissiin kuollu, vai onks mut taas ilmestynyt jostain uusi Navi? Oletteks ne täällä ihan rauhassa kaikki ne kyllä istuvan? Hyvä. Hyvä. Onks mun keppe? Mä ei tietenkään tää niitäkin käydä hakkaamassa. Oho. Tropicraft voi olla ihan mielenkiintoinen. Mun on pitkä aikaa pitänyt aloittaa sen, mutta tää Creepycraft tuli nyt tähän eteen. Jees. Toivottavasti mä saan pian sen aloitettu, tää Creepy on ohi. Ja tosiaan mä mietin tossa noin, että mä voisin alkaa tekemään sitä, kun tää sarja on ohi. Niin
niinku Tropicrasta eteenpäin niitä Minecraft-sarjoja niinku kausittain, että mä teen niinku jonkun tietyn verran jaksoja, että mä unohan kaikki objektiivipaskat, vaan mä alan tekemään niinku esim. Vaikka sanotut vaikka 30 tai 24 tai 25 jaksoa, ja sitten aina lopetan sen siihen tai pistän tauolle, sen jälkeen aloitan toisen Minecraft-sarjan saman verran, ja sitten taas jatkan ehkä sitä toista tai aloitan taas uuden. Miettikää, tai niinku, mitä mieltä teillä oli sitten sellaisessa ideassa. Se voisi ihan toimiakin, nimittäin saisi muutakin tekemistä kuin pelkästään Creepycraftin ja tälleen. Ja sitten saa enemmän tilanne muillekin sarjoille. Plus sitten ne muutkin voi aina jatkua, ettei saa niitä päätöksiä. Ota tulla yöjee. Yeah. Okei, meillä on keppejä. Näin. Tai ei vielä keppejä, kohta on keppejä. Näin. Tehdään meille miekka. Tehdään meille tällainen. Näin. Otetaan puolet noista mukaan. Näin. Te saatte päristä siellä. Meille kyllä yhtä suihkyyteen. Puolet tuosta noin. Missä mun kepit on? Heitinkö mä tän? Joo. Näin. Tehdään nyt pari niistäkin. 24. Noin. Lähdetään yöllä nyt sinne, koska... no niin. Ei tuon, tuolla on muu joka tapauksessa niitä mobeja tuolla luolassa. Mulla on nyt vain niitä ämpäreitä. Jumaliste. Tehdään suoraan vaan tälleen. Toivottavasti nyt mä ei vaan kuolla, että sitten vituttaa jo ankarasti. Nyt saman tien. Heti jos me saadaan ne obsidian, niin me lähdetään pois. Että saadaan tää timanttihakku turvaa. Niin tämä... Oho. Jos mä nyt kuolen, niin tää joko äkkiä olisi sinne tai... Nyt siis kerätään tää saman tien tästä. Eli me tarvitaan tämän jälkeen 3. Jos mä nyt on oikeassa sen ihmeen kanssa. Näin. Timanttihakku on ainoa, millä sen saa talteen sen. Tän obsidianin kerätty, joten noin. Yksi timantti vielä tarvitsi siihen. Sitten kirjoja, tai niitäkin pitäisi alkaa farmaamaan. Onks noin kukkia, noin kaikki punaiset tuolla? On vissi, mä oon tullut heraprinen red torcheja taas, tai mitä ei tullut redstone torcheja. Siinä 1.4.2 tuli aika paljon shittia. Siinä tuli lepakot muun muassa, noitia. Että, jees. Ja sitten tuli just ne kaikki porkkanat ja tällaiset esineet. Okei, mä oon taas ihan hakoteella. Mihin vittu tässä pitäis mennä taas? Se tänne. Se on chomboy. Wow. Battle. Hyvä. Älä hyökkä sitä. Mitä se on? Ennen hyökkä sitä olisin kippuun. Mä oon ikäräisesti vanha periaatteet on parempi. Creeper. Aina tulee just silloin kun... Vittu. Mitä sulla on tehty skeletonien eellä? Tää pitäis valaista vähän paremmin, jos tuu tänne jatkossa, ettei tänne spawnaa, jos tuu vitu mulkkuja. Okei, missä se nyt on se laavapaikka? Au. Ja taas. Näin. Turhan hiljasta kyllä nyt. Täällä. Nyt me tarvitaan sitä vitun vettä vähän. Yes. Yes. Splendid. Vähän kiveä tästä nyt takataskuun eka, että saadaan toi tukittu toi. Vesi. Hei! No perkele. Tehdään sitten näin. Mikähän se nyt vittu tälleenkin. Tää vaan toivottu sen laavaa tossa ollaan.
Ja siinä ei ole laavaa olla, jee. Obsidianin talteen. No tää vesi nyt kyllä häiritsee. Vitu. Te ette varmasti näe mitään. Mä käyn melkein näen nyt itse. Näin. Okei. Tässä on ollut muu tuolla lisää. Okei. Tää on vissi se, missä mä kuolin kanssa äsken. Joo. Ai ei, okei. Mihin vittu sä meit? Okei. Servet. Uhuh. Joku on jossain kuolee taas joku. Okei, sen jälkeen vielä yksi. Lähestytään loppua. Ja nää siis, jos te nyt... Jos te ette aikaisemmin tätä sarjaa seurannut, niin nää ei oo siis mun ainoat objektiivit, mitkä mä pitää tehdä, vaan mä oon suorittanut jo suurimman osan. Wow. Dutch Redstone. Täällä on itse asiassa timantteja tässä ihan lähellä. Sinne tonne, ettei vahingoskaan käydä niitä. I can sense them. Them diamonds, man. On tässä jossain ihan varma. Mä en tiedä, miksi mä käytän timanttihakkoa, mutta... Ei se mitään, se on ainakin hukuesti hakattu. Tässä voi olla lähellä niitä timanttia. Tää on niin sellainen paikka tää. Mä sanon kyllä, että juosta, no itseasiassa juosta pois. Ennen kuin mä nyt feilaan ja totaalisesti voidaan tulla miehemmin takaisin lisää, mutta... Okei, mikä on oikea suunta? Mikäkään nyt on se vitun oikea suunta pois täältä? Siihen jätän... Tuisko tonne? Wow. Lisää skeletoni. Tossa itse asiassa on mun eeppiset portat. Joo. Nyt pitäis taas vaan löytää täältä sitten se reitti, mistä tulin tänne. Okei, tänne päinkö? What? Nyt on täällä. Jos kielet olisi, niin pystyy aimbottaa, vaikka niissä katon mua. Niin kuin, joo, tosta vähän tonne noin. Top that. Tässä on täysin pelejä, niin sen laavan kanssa, kun me pitää lähteä tänne suuntaan. Jee. Vähän valoa tännekin, joten niin jatkossa nyt tuu ketään muuttuja pilaamaan mun päivi. Tän alas, tuon Spider Pro servata se. Näin. Pidetään vähän lihaa naamari tässä samalla. Eikö se tossa se ihmeessä kohta, mistä me nyt mennä? Mutta ettei käytetä jotenkin paremmin tehdä näin. Näin, et tiedä, että se on tossa. Okei, ulkona on pari zombia vissi. Ei ku ei se voi kuulua ulkoa jotain läheltä. Täällä olisi tossa... Jee, creeperi.
kissa, teidän pitää säikö tänne pois. Mitä vittua? Toimikaa. What? Herra Brennan taas valkoiset silmät. No, istukaa. Okei, näin. Obsidianit sinne, timanttiakku sinne. Saman tien takas. Tää menee tällaisessa gluaalissa pelleillä, kun tää episode, mutta... En voi mitään. Nyt se timantti, niin se on siinä. Se olisi niinku täydellinen. La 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 la. Oh shit, se on skeleton. Homo. Hei! Nope. Shit, tässä on graveli. Mun tarvitsis lapiota myös. Tää on terveellistä tää vilja tän jälkeen. Hakataan vähän soraa tällä näin. Ripulikiveä. Tämä ei ole enää likainen. Tätä on niin helvetistä tänään. 4-3, voi vittu. Hop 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 hop. Nyt tää lihakin on niin terveellistä. Okei, menette tuossa muualta, meneekö hakata tän kauan? Joo. Tästä täältä löytyy. Jee, lisää laavaa. Täällä voi olla, täällä voi olla. Aina kun mä sanon, että täällä voi olla, niin siellä ei kuitenkaan ole. Ja sit kun mä saan sen, mä ruvan kuoleen kehän takana. Sense. On tällä vähän avarampi paikka. Voi olla jotain kanssa. Siinä. Perkele. Tadaa. Näin. Mahtavaa, mahtavaa. Oltiinko me täällä? Ei. Okei. Okay. Näin. Objective complete. Nyt voidaan lähteä pois. Hop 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 hop. Mitä tehdään vaan se ihme? Table. Mä en tiedä mitä se tehdään. Ketan tää paikka rupesi tänne. Tänne ylös. Mitä noin rymistelee tuolla? Tää varmaan kuulottu kyllä se näin. Wow, scale pro page. Kypärä, epi. Heitetään kypärä päähän. Jee. Rymistelee tuolla. Kuulkaa. Kauhea meteli. En tiedä varmaan. Varmaan kuulettekin. Tästä tänne. Oh shit. Mm.
se on tossa se paikka. Mahtavaa. Eli mä saan nyt suoritettu yksi objektiivi. Mahtavaa. Ja sen jälkeen pitäisi enää etsiä tota se CD-levy, niin se on siinä. Paitsi ei ihan vielä saa suoritettu, koska mä tarvitsen aina kirjat. Meillä on yksi ylimääräinenkin timantti vielä. Näin. Timantit sinne, okei. Okay. Eli kirjoja. Tarvitaan näitä. Saadaan paperia, onks meillä lisää? Pistetään näyt itämään tänne saakelin. Kasvuks nää tässä ne? Kasvu. Montaa niitten nyt tossa, noin me saadaan näistä yksistä tehtyä jonkin verran paperia. Näin. Ei. Hetken, miten kirja tehtiin? Se oli... Tää puuta, okei. Okay. Tarttiks siihen puuta? Vittu. Ei ku. Oliko se niinku puu, paperi, puu, on kirja? Kokeilla. Mä en siis mitään menetäkään. Lalalalala. Miks mä soin Wormsin teemme päässä? Mä en tiedä miksi. Tuli vaan jostain. Mitä vittua tuolla tapahtuu? Okei, näin. Vähän puuda. Ei oo heroppinen, ei kyllä näkynyt. Mä olisin ottanut, että se olisi luolasta tullut, mutta ei. Pari kertaa kuullut sulle ääni, mutta vittu. Tää varmaan yrittää ladata, jos katsot tota... Tää sarja loppuu kohta, tarvitaan näin se CD-levy. Se on ehkä nyt se... Se on tuurista kiinni, että sen saa, mutta tota... Tää varmaan sen oli jotain muitakin modeja. Ellei mä joskus tee tätä uudestaan, niin sitten sen on lisää, mutta... Jees. Kokeillaas nyt. Muista, että kirja tehtiin ainakin sellainen, että... Niinku, eikö siis kirja hylly? No ei vittu tietenkään sitä ennen. Se mä muistan, että tää kirjahylly oli sellainen, että kolme kirjaa näin ja puuta tolleen, mutta... How does one simply make a book? Älä sano, että se on näin. No ei ole. Sinä, mitä tähän kirja? Ahaa, okei. Okay. Mulla on nyt niinku biggest brain fart ever. What the fuck? Miten vitus tehtiin kirja? Mä en muista. What the fuck? Te varmaan nauratti siellä ihan räkäisesti. Mitä jäljellä? Ei vittu.
olisi tehty niinku... tolle. Ei. No mitä vittu muka siihen tarvitsee, että sen saa tehtyä. Kerro, koira. Kissa. Mulla kai täällä yhtään kirjoja. Jep, ei oo kirjoja. Fuck. Siinä on paperi, okei. Legit. Kartan mä sain aina kautta. Saakeli, oottakaas PRP, mä katon nopeasti. Okei, elikkä ne on mennyt siis muuttamaan sitä, mitä se kirja tehdään. Ilman kanssa mä en saa tehtyä sitä, vittu. Saakeli. Omaa tälleen. Miksi mitä pitää mennä muuttamaan tätä niinku tyyliä, mikä toimi? Näin. En tajua. Kirja, 4 obsidiani, 1 timantti. Nyt jos saataisiin se aikaa, niin olisi ihan jees. Katsotaan saadaanko. Okei, elikkä mä mietin, että se olisi ollut niinku näin. Silloin aikaisemmin. Mutta se ei ole niin, okei. Vaihtais näitten paikkaa. No se kyllä tälleenkin. What? Toinen framework, mitä vittu teen tän? Tarvitseeko siihen enemmän obsidiania? Niinku että... Ei se voi olla sellaa, että sitä tarvitsee niinku näin. Ton verran. Muistat, että se meni kirjoja. Oliko se niinku jotenkin... Oho. Tarvitseeko siihen enemmän kirjoja vai? What? Tiedä. Vittu. Miks mä muistat, että se olis tolleen? Mä en koskaan tehny sitä, mutta mä muistat, että jos se olis tolleen tehty. Onko se obsidian kirjat näin? Nyt tohon tarvitsis vielä obsidiani. Älä vittu sano, että se on sellainen. Aha. Onneksi pääsettiin se toinen timantti nimittäin. Oho. Vittu. Mä ois muistin, että se tehdään näälleen. Eiku hää? Eiku mitä vittua mä teen? Just äsken katoin sen, se on näin. Saakeli. Hyvä minä. Enchant table menee. Se menee. Tonne. Näin. Sä saat vartioista. Nyt. Saakeli. Näin. Jos on tätä muuttanut jumalisti. Hyvä. Lentääkö siellä nyt kirjaimia? Pääset lentää. Jee. Saadaan levutettua, vaikka miten. Tehdään enchanti tähän. Ota toi. Sharpness 1. Okei. Niinku... Genius vittu minä. Joo, me tarvitaan näitä riidejä. Laitetaan niitä kasvamaan tähän. Samalla kun täällä kasvaa jo niitä valmiiksi ihan vitusti. Oho. What? What? Okei. Okay. Sisään jäkki. Wow. Mikä se oli? What lucky uppers. Okei, jättäkää tykkäystä, kommenttia ja subatkaa nimittäin.
ollaan lähestymässä loppua, että... Niin. Mä oon jäässä tänään, sori. Joo, ei mulla muuta. Se on moikka moi.